Budapesta, tittare, on Svenska Dagen, ruotsalaisuuden päivä. Ja muutenkin on ehkä todettava, että kyllä tämä 8 kuukauden syyskuu tuntuu hiukan paremmalta kuin viime vuonna epäonnisesti kokeiltu 6 kuukautta kestänyt marraskuu. Ainakin tähän asti. So far, so good, sanoi amerikkalainen. Olemme tässä viime päivät seuranneet jännitysnäytelmää, joka on ilmiselvästi käsikirjoitettu Hollywoodissa. Ja tapahtumat etenevät, jos mahdollista, vieläkin hitaammin kuin kauniissa ja rohkeissa. On vähän kuin katsoisi maalin kuivuvan tai ruohon kasvavan. Puhun tietysti Yhdysvaltain presidentinvaaleista. Mutta onhan se nyt sentään hyvä, että nämä ratkeavat Pennsylvaniassa, eivätkä Transylvaniassa. Ja se on kyllä käynyt mielessä, että oliko ihan pakko mennä Georgiassa nukkumaan, kun oli muutama tuhat ääntä laskematta, että voisiko sinne lähettää virka-apuna esimerkiksi Tampereen keskusvaalilautakunnan hoitamaan homma loppuun. No ainakin kotimaisen median hetki hetkeltä seuranta on saanut ihan uusia sävyjä, jopa niin, että sen nimeksi ehkä on syytä kohta muuttaa päivä päivältä, yö yöltä tai mahdollisesti jopa viikko viikolta seuranta. Ja tietysti amerikkalaisia voisi käydä neuvomassa siinä, että postiääniä ei ehkä kannata antaa enää varsinaisena vaalipäivänä, että sen ennakkoäänestyksen idea on itse asiassa siinä, että äänestetään ennakkoon. Mutta kun pelin säännöt ovat mitä ovat, niin onhan se vähän erikoista yrittää niitä muuttaa kesken pelin ja lopettaa ääntenlaskenta ennen kuin äänet on laskettu. Tämähän avaisi Suomessakin tietysti mielenkiintoisia näkymiä, jos esimerkiksi vaalipäivänä ilta 8 jälkeen laskettaisiin 1,5 tuntia maaseudun ääniä ja sitten kun tullaan etelän suuriin kaupunkeihin, niin pantaisinkin laskenta poikki. Ainakin presidentinvaaleissa se saattaisi avata koko kansan paavolle tien vaikka linnaan saakka. No jotkut sanovat, etteivät nämä Yhdysvaltain vaalit kiinnosta ollenkaan pätkääkään. Jännä vaan, että sanojat ovat aika usein niitä, joiden mielestä näitä vaaleja ei olisi itse asiassa tällä kertaa edes tarvittu, kun tämä nykyinen saisi jatkaa ihan tuosta vaan. Täällä Korkki-TV:ssä ei ole jääty mököttämään sitä, että osa hyvätuloisista sai poistettua nimensä Verohallinnon medialle toimittamasta vuoden 2019 verotuksen koosteesta. Näistä julkitulleistakin verotiedoista on hyvin voinut päätellä sen, että metsäteollisuuden palkat näyttävät aivan kilpailukykyisiltä ja toisaalta JKL, eli Julkiskaunotarten liitto, voisi hiukan tehostaa edun valvontaansa. Työsarkaa näyttäisi riittävän. Ja lopuksi urheilua. Suomessa on kummasteltu sitä, että Venäjä lähetti jääkiekon Karjala-turnaukseen nuorten joukkueen. Ja niinhän siinä kävi, että ottelusta tuli vähän niin kuin miehet vastaan pojat. Nimittäin Venäjän juniorit voittivat Suomen 6-2. En tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos olisi tullut miesten joukkue käymäseltään. No joo, mutta jotain hyvääkin. Sentään maailmassa on 35 miljoonaa koronasta toipunutta ja täällä Suomessakin jo melkein 13 000. Pysykää turvassa ja oikein hyvää isänpäivää.